Saari ottaa alle panolla ja sen jälkeisellä vyörytyksellä 4-0 johdon. Contact. Nyt me voitte jo tässä suomalaisottelussa 6-0 kasakstanilaisen hyväksi. Liikennyt siellä Atropuolelle
joka toteaa, että oli Asuna juhla, puhutaan painitriko. Can you restart it, Leo, please? Puole kuljettaa kaikki palkintopalille tai mitalikahveille. Tietysti myös koko väen tänne kilpailupaikalle, eri hotelleille. Muistakaa, Atrovuomeen palveluja. Edeksän. And then notify follow-up. The winner of Mat 8, Temulin, enter Mongolia. Matole A, ottelu numero 102, Stefan.